Suomessakin siirryttiin vähän vakavempaan vaiheeseen tässä pandemian alla. Uusimaa menee nyt kiinni. 1,6 miljoonaa ihmistä eristetään muusta Suomesta. Tai no, tämä on ainakin nyt se tarkoitus. Tässähän oli vähän pikkuutisia on, että heti kun tästä puhuttiin, niin, kun niin rajalle tuli vähän tungosta sinänsä, että monet pakkas autossa heti kun poliisin torstain tiedotustilaisuuden jälkeen sinänsä, että aika hienosti lähtee tässä vaiheessa. Tuli vähän mieleen tämä Italian tilanne, että siellä kun puhuttiin Pohjois-Italian karanteenista, niin ihmiset pakkautuu no, juniin, autoihin ja muihin vastaaviin sinänsä ja lähti sitten ja no, homma vähän karkas kai käsistä sinänsä. Mutta toisaalta tässä voi olla taas lehdistön sensaatiohakuisuutta, että ei tiedetä, onko niitä nyt niin hirmuisesti niitä ihmisiä lähdössä nyt mökeille ja muualle Suomeen. Vaikea sanoa. Se nähdään sitten ajan kuluessa ja no, pahimmillaan sitten tartuntojen määrän kasvussa. Sitähän tulee melkoinen sotku siinä vaiheessa. Ongelmahan on siinä, että tämä virus on sellainen, että osalla ihmisistä se aiheuttaa niin lieviä oireita, ettei ne välttämättä edes huomaa sitä. Tai ei tiedosta, vaikka olisi kuinka hyvin varovainen olisi sillä tavalla. Eli homma on vähän mielenkiintoisempi. Mut kumminkin. Tässä aiotaan sitten melkoisen eristämisen tehdä. Puolustusvoimia on jo kututtu apu, että virka-apupyyntö on pyydetty, että satoja varusmiehiä tulee mahdollisesti jo perjantaina poliisin avuksinänsä. Että tässä niin kuin pistetään sitten tämä rajat ja liikente kiinni ja ruvetaan valvomaan sitä. Saapahan tässä nähdä, että miten tässä tilanne lähtee kehittymään oikeasti. Koska no, joitain perusmääräyksiä annetaan. Mä en tiedä, onko tässä sitten, että alkaako jotkut vähän hermostua sinänsä. Ja poliisi, jos se, no, poliisi johtaa koko juttua. Ja sotilaat tietenkin avustaa tässä vaiheessa. Kyllä se jonkinlainen se järjestelmä hakee muotonsa ja jonkin perusvalmiuksia on aina testattu ja harjoiteltu. Nyt ne pistetään käytäntöön ja katsotaan, että miten ne lähtee toimimaan. Varmasti hiotaan koko ajan lisää sitä tilannetta, että miten tämä homma hoidetaan tässä tapauksessa. Aloin hieman miettiä sinänsä, että kun henkilöliikennehän pysäytyy, että kaikki muu tavara liikkuu ihan normaalisti sinänsä, niiden annetaan mennä. Tietenkin Helsingissä on 1,6 miljoonaa ihmistä. Kyllä ne nyt syö jonkin verran sinänsä, että se täytyy pitää pystyssä se ruokahuolto ja jätehuolto, vesi kautta sähkö ja niin päin pois. Eli tämä ei ole muuttumassa mihinkään. Mutta miten ne ihmiset sitten lähtee? Siinä jos toi, kun katson tätä koronatilannetta Suomessa sinänsä, no HUSin alueella se melkein on, se on 600 ihmistä melkein, mitkä on saa, ja nyt on vajaa 1000 niin kuin tänään tartunnassa saaneita. 10 on vahvistettu parantuneen. Ja puhumattakaan sitten, että kuinka paljon kun nykyään ei enää testata niitä, ellei muuta kuin selviä tapauksia tai muita, niin kuinka paljon on niitä piilossa olevia tapauksia. No, ei tiedetä tällä hetkellä. Vähän vaikea sitten lähteä tätä tilannetta arvioimaan. Mutta eiköhän tästä hienoja jälkikirjoituksia tehdä vuoden päästä tai puolen vuoden päästä jo. Tai sitten puhumattakaan pitkästä jaksosta. Mutta Uusimaa huomenna eristetään Suomesta. Toivon mukaan se estää, että tartunnat etupäässä pysyy siellä ja saadaan siellä hallinta. Ehkä, jos oikein hyvin sattuu, niin parin viikon aikana katsotaan, että miten tartunnat lähtee kasvamaan. Toivottavasti Uudellamaallakin pienenee. Ja sitten muuallakin, jos ne pienenee, niin ehkä voidaan palauttaa jotain tiettyjä alueita pikkuhiljaa asteittain. Jo karanteenia purettaisiin. Katsotaan, että okei, tuolla ei ole mitään vakavempaa, sillä voidaan purkaa enemmän. Katsotaan, pidetään silmällä, homma lähtisi etenemään sen mukaan. Toivottavasti tässä kävisi niin. Mutta niin kuin sanoin, kun on ihminen tässä tekijänä joltain osin, niin se on vähän riskialtista. Niin kuin sanoin, osa ihmistä lähti lomalaisia, lähti jonnekin tai mökeille ja muualle sinänsä. Että tästä tulee melkoista siitä ollut juttu, että miten tässä nyt sitten käy. Vaikka ihmiset lähtisi ja sitten pakenisi mökillä ja pyrkisi eristäytymään hyvin, niin onko se riittävä sinänsä? Kun tästä viruksestakaan ei oikein tiedetä, että miten se menee. Kauan se pystyy elämään ihmisessä, joka on ehkä parantunutkin tai muuta vastaan. Tuleeko se takaisin tai muuta, miten leviää, niin kaikki muu mahdollinen. Eli melkoinen tilanne. Mutta
tämä ainakin jää historiankirjoihin Suomessakin tämä. Suomen suurin asutuskeskus pistetään kiinni ja karanteeni. No, katsotaan miten tässä nyt menee. Tässä kaikki. Jatko.